Oikari Johan ja Saarijärveltä. No elämäntausta on semmoinen, että perhettä löytyy ja maatalosta on suku kotoisin, mutta en ole itse maatalon poikia kyllä. No tarinahan Valtralla alkoi silleen, että kaveri soitti, että kiinnostaako tulla traktoritehtaalle töihin. Ja no työtä alkoi tuolla kokoonpano linjalla, että sinne pääsin suoraan. No Unlimited tuli silleen vastaan, että keksin, että voisi käydä kysymässä, että pääsisikö tekemään tuonne asennuksia. Ja työntekijät sanoivat, että tänne mukava tulla, tällainen mukava työporukka. Eli se oli mukava mennä sinne ja mukava tehdä. Niin kyllähän se jostakin kertoo. Harvassa työpaikassa on semmoista. Alkutaivalla oli aika haasteellista, että se tehtiin metritavarasta osia ja sinisien pressujen sisässä välillä ja välillä julkisesti, mutta se avasi silmiä, että tämmöistä voi tehdä ihan tulevaisuudessakin. No tekemisen parhaaksi tekee tuo vaihtelevuus. Eihän ei yhtään päivää ole varmaan ollut samanlaista. Päässyt kehittämään omaa työtä ja sitä traktoria myöskin. Ja pystyi itse määrittämään sen päivän, että missä järjestyksessä teki mitäkin. Että vaikka oli samanlaisia koneita, niin pystyi tekemään ihan eri järjestyksessä sen päivän. Messukoneet oli silloin semmoinen, että siihen laitettiin vaikka mitä kiinni. Että oli valkoista nahkaa, mustaa nahkaa ja kaikkea mahdollista. Että melkein ensimmäinen päivä niin pääsi näkemään vanhuuden kesäkissa koneen, missä oli kaiken näköistä. Että sitä pääsi tekemään siinä. Ja se oli tämmöinen, olikohan se MTK-kesäkiertuekissa, eli sillä oli punaista nahkasisustaa ja karvaa ja DVD-soitinta ja soittovehkeitä ja paljukärry perässä. Ja se ehkä oli semmoinen, että pääsi tekemään sitä, mitä ei ole ennen kukaan nähnyt. Highlight ehkä voisi olla semmoinen, että sä teet justiin messukoneelle, rakennetaan kone ja sitten sä näet sen itse siellä messuilla, taikka postauksissa Instagramissa tai Facebookissa, niin silloin se on mennyt perille se. Kyllähän teknologia vaikuttaa hirveästi siihen, että meidän pitäisi pystyä pysymään se eellä tai vähintään samalla viivalla, mutta siinä on haasteet. Tulevaisuudessa toivottavasti päästään kehittämään vielä enemmän sitä. Muutoksethan on ollut isoja, että on tullut eri lailla säädöksiä vastaan ja isompia kokonaisuuksia ja segmenttien koneet erilaisia ja yhteistyökumppaneiden kanssa tehdään enemmän. Meidän alihankkeet on kuitenkin aika lähellä. On toki ulkomaalaisiakin paljon, mutta samalla lailla niiden kanssa päästään räätälöimään sitä niiden varustetta ja saadaan heillekin tavalla myyntiä sinne samalla lailla. Pienarniittokoneetta ja auraa ja alaterää ja justiin aura kautta kunnallistekniikka, niin kyllä ne sinne suuntaan ollaan yrittämässä muutenkin, että sinne tarvitaan uusia koneita, koska ne koneet pitää olla ajossa talvella, kesällä, yöllä ja päivällä ja 24/7. Kyllä ulkomaat on alkanut tilaamaan enemmän, kun ne on saanut niitä koneita, että ne on nähnyt sen, että se on hyvä ratkaisu tilata tehtaalta se varuste kuin että se huoltopisteessä tai dealerilla laitetaan sinne. Että ne saa sen tehtaan takuun siihen ja saa valmiin koneen, ei tarvitse odottaa sitä sitten maassa enää itselleen. Ja sama on militarisegmentillä, että ne osaa sinnekin jo pyytää sitä, että se ei ole pelkkä raakakone, että kyllä se on huomattu ja varmaan tulevaisuudessa tullaan huomaamaankin, että paljon tehdään ja paljon on tekemistä. Ja sama niin kuin nuo muutkin segmentit, ne kyllä osaa pyytää sen, jos ne on ostanut vaikka pyöräkoneen, ne osaa pyytää sitten traktorinkin, että onnistuuko samanlainen. Ja on pyritty ainakin toteuttaa se, että kyllä me aika hyvin asiakasrajapinnasta saadaan sitten toiveet ja mitä ne on itse rakennellut niihin tai huoltopisteessä tehneet. Joillekin asiakkaille tehty monta koneetta, niin ne osaa pyytää seuraavaan koneeseen pikkusen erilainen ja paremmin sen, tai sitten samanlainen. No ehkä varusteessa on muuttunut siihen, että ne on enemmän semmoista sarjatuotantoa, että enää ei ole sitä, että tehdään joka asiakkaalle ihan oman näköinen kone, mutta sitten on niitä erikoistoiveita siihen päälle. No ehkä iso haastekone on ollut asiakaskone justiin, että sitä tehtiin 2 viikkoa, mä yksin tein sen. No siinä meni 2 vuotta, niin asiakas tilasi samanlaisen koneen. Ja sitten tilasi asiakkaan kaveri samanlaisen koneen. Että se oli räätälöintiä ja se saatiin monistettua vielä. Että se meni maaliin niin kuin pitikin. No erikoisräätälöityökoneita on tällä hetkelläkin yksi hallissa ja sanotaan, että kerran kuussa on semmoinen asiakastoiveiden mukaan, että asiakas on tiennyt mitä tilaa. Että ne on ne mukavimmat, että sä pääset tekemään sen asiakaspintaan sen koneen ihan suoraan. Eli toiveet on ollut semmoisia, että ne on kaikki käden ulottuvilla esimerkiksi. Siellä on 10 eri toimintoa on sormien päissä
hän on ollut tosi tyytyväinen siihen, että ei tarvitse enää kääntyillä ja ehtiä kytkimiä ja muita. Että on saatu sovellukset toimimaan siihen. No kyllähän varmaan hauskia ja yhden annoksen ruoan lämmitin. He halusi traktoriin semmoisen ja he saivat semmoisen. Hyviä palautteitahan tulee. On pystytty tehostamaan sitä työtä meidän varusteilla, että on saatu rakennettua se kone semmoiseksi niin kuin hän haluaa. Että kyllä se sieltä pikkuhiljaa tulee ja asiakkaat alkaa ymmärtää sen, että mitä ne haluaa sinne. Että kehitysyhteistyö tuotekehityksen kanssa ja asiakkaiden kanssa ja kyllä se innovaatio sitten taas tuolta somesta ja netistä löytyy, että no kyllähän se pääasiassa on semmoista erilaista sähkötietoa, mitä halutaan kuormaimiin tai tunnustolaitteille, perävaunuille, kamerasysteemit on tullut nyt. Seuraavan 10 vuoden aikaan, niin kyllä se varmaan tulee semmoinen teknologia siihen, että sitä saat puhelimella toimintoja ohjattua tai erillisellä kosketusnäytöllä, voi olla peräti äänellä. Jos puhutaan tuommoisia volyymeja, veetään tuommoisen tuotantotilan kautta, mistä lähettiin, oli 8 koneetta mahtui sisälle ja niitä ajettiin vuoron perään ulos, että saatiin perältä koneet pois ja sitten päästiin isompiin tiloihin ja no nekin on nyt pienet, että kyllähän se haaste tulee aika sieltä, että katsotaan mitä tulevaisuus tuo sen suhteen sitten, että onko meillä vielä kasvamisen varaa tässä. No asiakashyötyhän on semmoinen, että jos vaikka ajatellaan, että heillä on ollut ennen traktori, mikä on tehty jossakin, niin me tuotetaan samanlainen traktori samanlaisilla varusteilla, niin hän pystyy käyttämään vanhoihin työlaitteisiin sitä samaa traktoria kuin sitä vanhaakin. Ja toinen on se, että jos heillä on vaikka pyöräkone, niin pystyy käyttämään pyöräkoneessa kiinni sitä. Että ne on samanlaisia kompoja ne koneet sitten, että pystyy käyttämään varusteita. No tärkeä asiahan siinä, että se varustellaan tällä, niin on se takuu ja asiakas saa sen rahoituksen siihen kerrallaan, eikä hänen tarvitse erikseen ostaa 10 000 varusteita. Palkintohan varmaan tulee siitä, että ollaan saatu luvattu konemäärä luovutettua ja ne on saatu asiakkaalle. Että onnistuttiin, eli saadaan just näitä isoja asiakaskoneita, niin saadaan valmiiksi ja ne saadaan sen asiakastilauksen ja toiveiden mukaan, niin kyllä se palkitsee. Ja vielä kun saa se asiakkaan soiton perään, että nyt se toimii. No kyllähän Valtralle Unlimited varmaan ollut semmoinen brändin nostatus, että Valtra tekee asiakkaalle koneet eikä varastoa, että kaikki on räätälöityjä, mutta me pystytään räätälöimään se vielä 3 kerrosta ylemmäksi. Tosi kova juttu. Unlimitedin merkityshän on asiakkaalle tosi iso. Ei tämmöistä varustelua saa mistään muualta näin kattavasti dokumentoituna ja ohjeistettuna ja muuten laadukkaasti toteutettuna.